Tervetuloa kanalintujahti. Syksy on jo pitkällä. Ollaan lokakuun 22. päivä nyt ja olen päässyt vasta tässä lokakuussa käymään täällä ja nyt on kolmas aamu. Mutta ei ole ihan tyhjä reissu ollut, vaikka lintuja on kyllä huonosti ja kelit on ollut huonot, niin jotakin päässyt saamaan. Niin voidaan vähän perehtyä, että mitä siellä aikaisempina päivinä on tapahtunut. Ja käymään katsomaan ne ja sitten jatketaan tätä kolmatta päivää. Katsotaan, mitä tästä tulee. Hyvää huomenta. Tultiin tänne suolle ja nyt on aika tuulinen keli. Ei ole pakkasta. Saa nähdä, lentääkö teeri tänä aamuna. Kuvat on viety tuonne ja nyt odotellaan. Tuossa 10-15 minuutin päästä pitäisi alkaa tapahtumaan, jos niitä tänä aamuna lentää. Jäähän kattelemaan. Sehän meni karahtu. No niin. Sehän meni karahtu, kun lähti juoksemaan. Piti ampua sitten pari kertaa vielä siihen juoksevaan lintuun. Tämmönen nuori poikateeri. Hyvä saalis. Täällä pitäisi olla toinen vielä. Tuolla on akkateeri näkyy. Joo. Siinä on akkateeriä. Tämmönen. Näkyhän noin sitten loppujen lopuksi lentelevään tuossa, että tuli tähän meidän passiin muutama sitten. Saattiin siitä nyt onneksi kuitenkin pari tiputettua. Yhtä käyvää vielä tuossa ehtimässä, että jos se löytyisi tuolta, mutta katsotaan. No niin, löytyi se kolmaskin sitten sieltä, niin kannatti käydä ehtimässä.
Nyt on ensimmäinen aamu. Passitettu tässä ja se oli hyvä aamu, vaikka aluksi näytti, että ei tästä tule yhtään mitään, mutta kyllä niitä sitten alkoi tulla tuohon. Päästiin niitä tiputtelemaan tuosta 3 kappaletta. Se meni ihan hyvin, ei mitään. Ei nyt kehtaa rokottaa tästä enempää, että jätetään tämä paikka nyt rauhaa. Mennään sitten seuraavalle paikalle huomenna, että katsotaan tulisiko niitä sinne. Mut hyvää aamu. 3 teertä tuli. Ei mitään valittamista. Varmaan osuisi. Minne se meni oikein? Eikä se tänne asti. Tuo. No ne. Akkateeri. Hyvä. Ne. Huomenta, huomenta. Nyt on reissun 2. aamu. Tulin tänne kävelemään. On kovaa tuuli, niin ei kannattanut mennä teeriä kyttämään. Ja ajattelin, että jos tältä mehto löytyisi tältä metästä. Tässä on nyt 1,5 tuntia kävellyt ja yksi teeri sattui lähtemään tuosta jalosta, niin sen sain tiputettua. Akkateeri. Muuta ei oo. No siinä oli poikue, oli siinä. Muuta ei oo näkynyt kuin se teeripoikue. Käppäilen nyt tämän kankaan tuosta autolle ja sit pitää vaihtaa vähän paikkaa ja kahtoa. Pitää juoda kahvit ja lähteä jatkamaan sitten. Kakkospäivä alkaa olla taputeltu ja se yksi teeri tuli saaliksi. Äsken tuossa oli yksi ukkoteeri ja yksi koppelo lähti, mutta
lähtee tämmöisellä kankkalla sen verran kaukkaa, että se on hankalaa päästä ampumaan sitten. Tämä vaan toivoo, että ne nousis puuhun tuonne aukon laittaa, mutta ei kumppaakaan löytynyt kyllä. Kävellään tämä kangas loppuun ja se voi olla, että jatkuu sitten huomenna. Huomen aamulla taas. Aika hiljaista on ollut. Tämä aamu nyt on tämmönen tuulinen ja lämmin, 10 astetta on lämmintä, että saa nähdä mitä tästä tulee, mutta voisi tässä mehtoja olla tällä kankalla, että pitää nyt lähteä niitä ehtimään. Hyvin pääsin liittoon. Ei siinä mitään. Ei se osunut. Varmaan noita puita on sen verran tuossa edessä, että voi perhana, iso mehto oli kyllä. Siinä oli kyllä pirun hyvä paikka, että kävelin tätä suonlaittaa ja siitä varmaan parista kymmenestä metristä lähti iso ukkomehto sivuuttaa lentämään ja kohti suota. Ja ensimmäinen laukkaus osui, todennäköisesti siinä oli puurunkoja liikkaa välissä ja seuraava laukkaus oli varmaan jo vähän liian kaukana. Siitä se jatkoi kyllä hyvävoimaisen näköisenä lentoon vielä. Että eikä sitä tuossa näkynyt, kävi ehtimässä, mutta katsotaan vielä, että olisiko se noussut sitten puuhun tänne jonnekin. Täkävän on puulatvat kahtumassa, niin löytyykö sieltä? Nyt sitä ei kyllä näy täällä missään, että alkaa tämäkin päivä olla kohta taputeltu, että jos ei tästä loppumatkasta tule enää mitään tilanteita, niin lopetellaan videosta tähän ja jatketaan ensi kesänä kalahommilla. Moro!